Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämää tämän päivän jälkeen 13 jaksoa. Lähes 2 vuotta kestäneen tarinani kanssa olen saapunut jo tähän päivään. Ja tässä jaksossa unet ja todellisuus kohtavat. On outoa, kuinka elämä joskus hiljenee niin, että tuntuu melkein kuin kuulisin ajatukseni uudella tavalla. Arjen kiireet jäävät taustalle ja tilalle tulee toisenlainen, hitaampi aika, sisäänpäin katsova ja täynnä tarkkavaisuutta. Juuri tällaisessa tilassa olen elänyt viime kuukausina, vaikka koko tarinani täyttä pian kesäkuussa jo 2 vuotta. Olen parhaillani 3. sytostaatihoitojaksossa, mutta en tunne itseäni sairaksi. Hoito kohdistui kehoon ja sen prosesseihin, ei mieleen eikä sieluun. Mieleni vaeltaa välillä omia polkujaan. Ja esimerkiksi viime yönä näin unen, joka oli hyvin kirkas ja koostui 3 hieman erilaisesta, mutta toisiinsa liittyvästä jaksosta. Yleensä tiedän nähneeni unta, mutta unohtan sen heti, kun herään. Harvoin uni jää mielen selkeänä kuin elokuvana, mutta juuri sellainen oli viimeinen unen jakso, joka tuntui kantavan jotain merkityksellistä. Ehkä nuo jaksot puhuvat minulle tavalla, jota arkinen tietoisuus ei tavoittaa. Niin, en pidä itseäni sairana. Minulla on kyllä levinnyt syöpä, 3 suurta leikkausta takana. Ja kuten mainitsin, 3. sytostaatihoitojakso menossa. Mutta tämä kaikki ei määritä minua. Se on kuin toinen minä, jonka kanssa elän. Mutta minä itse olen yhä elossa, vahva, liikkuva. Ja silloin tällöin tuleva fyysinen väsymys ei muuta tätä kokonaisuutta, koska se johtuu lääkityksestä. Ja silti tämä elämän osa, jossa nyt kuljen, ei ole ollenkaan se, jonka olisin itse valinnut. Ja silloin joskus elämä tuo unia. Ovatko ne muistoja, unelmia vai molempia yhtä aikaa? Yksi suurista rakkauksistani on Algarve. Se ei ole vain unelma, vaan myös kaunis muisto. Pidän sitä sydämessäni toisena kotinani. Olen ollut Algarvessa vissi 8 kertaa. Tiedän tarkalleen, miltä tuntuu siellä kävellä tai ajaa autolla. Minulla on kirkas ja selkeä muisto siitä hetkestä, kun ylittän viimeisen pienen kukkulan ja edessäni avautuu Atlantti. Voimakas, rauhallinen, salaperäinen. Tuntuu kuin palaisin kotiin, josta olen ollut pitkään poissa. Se valo, se tuoksu, se lämmön liike ilmassa. Ne eivät ole vain kauniita muistikuvia, vaan todellinen tunne minussa. Viimeisimmässä unessa olin juuri siellä Algarven rannalla. En tiedä tarkalleen millä, koska olen ollut niin monessa eri kaupungissa ja rannassa, mutta se ei tuntunut unelta lainkaan. Se oli kuin paluu.
Kävelin kuumalla hiekkalla. Sitten tuli aalto, joka eteni epätavallisen pitkälle, mutta ei ollut vaarallinen tai kovinkaan kummallinen. Se ei ollut uhkava, mutta se vei minulta jalat alta ja kaatuin. Istuin märällä hiekkalla ja nauroin äänen sydämestäni. Vesi vetäytyi takaisin meren. Tuntui kuin se aalto olisi vienyt mukanaan jotain, mikä ei enää kuulunut minulle. Jotain, mitä en enää tarvitse. Nousin ja kävelin ylös mäkeä. Ranta ja aaltojen kohina jäivät taakse. Hiekkassa oli pieniä vesilätäköitä, sellaisia, joihin vesi jää seisomaan, kun se ei pääse virtamaan takaisin. Yhdessä sellaisessa lätäkössä oli 2 suurta, tummanruskea tarantellaa. Ne liikkuivat rauhallisesti ja hitaasti. Katselin niitä ja tiesin jollain tavalla, että ne eivät hyökkäisi kimppuni. Ne ikään kuin halusivat sanoa minulle jotakin elämäni raskaista kohdista. 3. unijakso vei minut sairaalaan, mutta en ollut potilas. Minulla oli päällä valkoinen sairaanhoitajan takki, vaikka en edes ollut siellä töissä. Jostain syystä kävelin osastolla ja ajattelin, että kohta joku kysyy, kuka olen ja mitä teen siellä. Otin varmuuden vuoksi tarjottimen käteni ja etsin uloskäyntiä, hissiä tai portaita, mutta en löytänyt. Pyörin suuressa, melkein ympyrän muotoisessa osastossa. Eksyin välillä potilashuoneeseen ja sen jälkeen päätyin suuren hoitajien aulaan. Näin jonkun tutun, joka tunnisti minut heti, mutta minä en tunnistanut häntä, vaikka tiesin kuitenkin, että tunsin. Tuo ihminen hymyili minulle lämpimästi. Koko uni tuntui siltä, kuin olisin ollut roolissa, jota en ollut itse valinnut. Tuo uni ei ollut pelkkää fantasiaa. Se oli kuin muistutus siitä, että minun ei enää tarvitse kaivata jotakin saavuttamattomuutta. Olen ollut siellä jo monta kertaa. Se paikka, se tunne, ne tunteet elävät minussa edelleen. Ja varmasti menen sinne vielä uudestaan. Ajattelin, että suljen joka ilta silmäni ja matkustan ajatuksissani sinne. Näen tutun tien. Tunnistan vaistonvaraisesti sen hetken, kun meri ilmestyy horisonttiin. Tunnen lämpimän ja tutun tuulen. Ja minä tiedän, olen palannut toisen kotini. Vesi tulee ja kaata minut. Minä nauran. Tarantellat, joita tuskin Portugalissa edes on, istuvat lätäkössä, mutta en pelkä niitä. Kävelen mäkeä ylös, keveymmällä sydämellä. En ole rikki, olen elossa. Tänään olin 3. hoitosyklini 3. sytostaatihoidossa. Mitä seuraavaksi tapahtuu, sitä en vielä tiedä. TT-kuvaus on 14. toukokuuta ja sen jälkeen onkologin vastaanotto 21. toukokuuta. Kun tulin sytostaatihoidosta kotiin, minua odotti iso kirjekuori. Sisällä oli suolistosyövän seulontapaketti. En oikein tiedä, pitäisikö itkeä vai nauraa.
Minulla on diagnosoitu suolistosyöpä kesäkuussa 2023 ja leikattu heti elokuun alussa. Tämä kaikki, mitä nyt tapahtuu, on seurausta suolistosyövän etäpesäkkeistä, jotka ovat toimineet hiljalleen, mutta sinnikkäästi ja olleet ilmeisesti jo liikkeellä ennen kuin kasvain edes löydettiin. Aloin miettiä, mitä tapahtuisi, jos nyt tekisin tämän seulontatestin. Todennäköisesti saisin negatiivisen tuloksen, koska suolesta on kasvain leikattu kokonaan pois. Se on sinänsä aika mielenkiintoinen ajatus. Luultavasti saisin koko järjestelmän ihan sekaisin. Tiedän, että näitä seulontapaketteja lähetetään ohjelman kautta syntymävuoten perusteella. Mutta onhan selvä, ettei mikään ohjelma ohjelmoi itseään alusta alkaen. Kyllä ihminen jossain kohtaa syöttää tietot, eikä niitä ilmeisesti ehditä kovin tarkkaan tarkistaa tai seurata. No, parempi ehkä liikaa kuin ei ollenkaan, eikä aio enää vaivatta päätäni tällä asialla. Iltaiset kapesitabiinitabletit on otettu ja huomenna on uusi päivä. Uusi päivä, mahdollisuus liikkua, ajatella, olla ja tehdä asioita itsenäisesti. En ole luopunut unelmistani. Ne elävät minussa edelleen ja ohjaavat minua askeleelta eteenpäin. Vaikka elämä joskus tuntuisi hetkeksi pysähtyvän. Tunnen sen lämpimän tuulen ja ilman liikkeen. Niin vahvasti ne ovat painautuneet muistojeni maisemaan. Silloin tiedän, että minulla on vielä paljon edessä. Paljon elettävää, paljon koettavaa, paljon jaettavaa. Tämä matka ei ole ohi. Se vain muuttuu yhdessä minun kanssani. Kiitos kun kuuntelit ja tervetuloa kuuntelemaan seuraavia tarinoita.